Katsoin tuossa kokonaisuudessaan tämän Mari Kososen kanavalta löytyneen videon, joka on otsikoitu Sossujen määräämä tapaaminen. Katsoin tämän ihan kokonaisuudessaan. Vähän kelasin eteenpäin siinä kohtaa, missä Marco De Witt ja Maria, sitten hänen kaverinsa, odottivat siellä sosiaalitoimiston odotustilassa käytävällä. Siinä kohtaa kelasin vähän eteenpäin, mutta kokonaisuudessaan varmaan kuuntelin ja katselin kaiken oleellisen tästä videosta. Ja koska niin usein on käynyt näissä videoissa, että kun minä kommentoin tänne jotakin, niin nämä kommentit sitten häviävät, eli minä joudun sen näin tekemään sitten oman videoni välityksellä, ja olen tässä kirjoittanut vastaukseni tähän videoon, kun se minut velvoitti, kun kerta katsoin, niin on hyvä kunnioittaa videota edes kommentoimalla siihen omalla nimellä. Ja vastasinkin tähän, että visainen kysymys näytti olevan virkailijoille tapaamisen videointi. Sen verran vaikeaa, että lasten oikeutta mielestäni loukattiin, kun lapsi joutui kuuntelemaan aikuisten kiista-asiaa. Lapsen ikähän ratkaisee, oleko tapaaminen lapsen kehityksen kannalta hyödyllinen. Olisi viisainta neuvotella viranomaisten kanssa jo etukäteen tämän tyyppiset kysymykset selviksi, ettei lapsi niihin joutuisi osallistumaan. Nythän lapselle jäi epävarma olo aikuisten käytöksestä, ja se voi heijastua hyvinkin lapsen tuleviin valintoihin, kun aikuinen ei olekaan aina oikeassa ja johon voi luottaa. Vahvat vanhemmat eivät näytä kiistoja lapsilleen, ettei tämä hämmentyisi aikuisten maailmassa olevista epäselvyyksistä. Nytpä sosiaalitoimisto voisi vaikka järjestää valtion kustantaman viikonloppulomareissun Haapamäen höyryveturipuistoon, jossa vietetty stressitön loma lujittaisi perheen yhteenkuuluvaisuuden tunnetta onnistuneella lomalla, joka vähentäisi lapsen epävarmuuden tunteen tuomaa stressiä. Joo, tässä taas mielestäni lapsi, joka oli tuossa tilanteessa mukana, niin ei varmaankaan jälkeenpäin nyt niin kauhean hyödyllinen, ja saattaa olla aika hämillä lapsi tosiaan jälkeenpäin, että kun paljastuu, että aikuisten maailmassakaan niin asiat eivät ole aina ihan selviä. Niitä ei pitäisi lasten joutua kuuntelemaan, että tämän kaltaisia tilanteita. Mutta muuten video oli oikein mielenkiintoinen kyllä, että onhan se aikamoinen asia, että nimettömien ilmoitusten perusteella niin lapsiperheitä tuntikausia aikaa ensinnäkin valmistautua näihin tapaamisiin, koska on paljon selvitettäviä asioita. Tämä kaikki aika on pois perheeltä, kun he voisivat siellä lapsille olla esimerkkeinä ja opettaa lapsille kaikkea hyödyllistä. Ei varmaan mitään hyödyllistä ollut tuolla odotusaikana ja valmistautumisaikana, joka kaikki on pois perheen elämästä. Tämä nimettömyyshän on se ongelma tässä, eli kun nimettömien ilmoitusten perusteella lapsiperheet joutuvat tuonne tapaamisiin, niin viranomaisten pitäisi ottaa ihan kokonaan toisenlainen asenne, että ei nimettömänä tehdyt ilmoitukset, niin ei niillä pitäisi olla sitä painoarvoa, joka on, jos ihminen tekee ilmoituksen omalla nimellään.